Terve, tässä on Kimmo Sali 48 ja ajattelin nyt kun ruudun tekemään suomeksi näitä videoita, niin vähän jutella näistä treeneistä, mitä tulee touhuttua. Ja tässä nyt videolla on 3 erilaista treeniä kesäkuun lopulta. Minähän treenailen silleen, että aina treenipäivää seuraa kaksi lepopäivää. Tarvittaessa sitten vielä lisää lepopäiviä. Olen huomannut, että tuo palautuminen kyllä niin kaiken A ja O, että pystyy etenemään näissä hommissa. Ja sitten vähän vielä tavallaan on niissä treeneissäkin vaihtelua, mutta mennäänpä nyt eteenpäin, että lähdetään tästä. Nämä ensimmäiset pätkät on tuosta minun niin sanotusta C-treenistä, joka on tämmöinen vahva mies hommia, ja aloitan sen monesti sitten tämmöisellä vähän niin kuin joko raalla rinnalle vedolla tai paljon on tehnyt raakaa tempausta tai paljon, mutta viime aikoina enempiä nyt sitten taas raakaa rinnalle vetoa. Ja tässä noit 3 on tehnyt. Tässä 3 80 kilolla. Aika heikkoan tuo minun tekniikka on sillä tavalla, että se on hyvin olematon tuo allemeno ja vähän nojaa tuonne taaksepäin ehkä enemmän kuin menee alle, mutta kuitenkin se ihan hyvin sillä lailla tuopi semmoista tietynlaista räjähtävyyttä. Toivon mukaan, jos olisi hyötyä sitten noissa vahvamiestouhuissa. Seuraavaksi sitten tukkipunnerus. Tässä nyt ensin nousin jonkunlaiseen ykköseen, päädyin 85 kiloon. Aluksi ei meinaa oikein tulla, ajoitukset on vähän päin seiniä, mutta sitten saan kuitenkin punnerrettua suorille käsille ton tukiin. Tässäkin on vähän sinällään, että on ollut aina vähän nuo punnerusliikkeet ehkä heikkoja ja sitten viime vuosina vähän olkapään kanssa ongelmia, niin on ollut vaikeuksia päästä edes niihin painoihin, mihin joskus on itse yltänyt, mutta nyt taas tuntuu siltä, että pystyy vähän puskemaan näitäkin liikkeitä eteenpäin sitten. Tuossa ton ykkösen jälkeen otin sitten vielä vähän sarjaa, 4, 7, 5, näitäkin on sitten tarkoitus tietysti ylöspäin lisätä painoja aina harjoituksesta toiseen. Tässä siis ihan koita hakea jaloista vauhtia ja ei haittaa, vaikka tulisi vähän alle menoakin sinne, jos semmoista osaisi. Sitten tällä kertaa niin kuin farmarikävely oli vuorossa. Tuossa mun salilla sopii nätisti kävelemään semmoisen 5 metriä suuntaansa, ehkä 7 metriä, jos siivoaisi tuolta päädystä noita rojuja vähemmäksi. Tässä ensimmäistä kertaa pitkään aikaa farmarikävelyä tuntui tosi raskalta, vaikka tuo raskain setti oli vain 112 kilosilla, mutta harvinaisen raskasta. Kuitenkin minäkin olen muutaman metrin päässyt 152 joskus kävelemään. Sitten tämän vahvamisharjoituksen päätteeksi otan ja on nyt ajatellut ihan säännöllisesti ruveta tekemään tämmöistä jotain vähän niin kuin hapottavaa hommaa. Eli mähän on vedellyt kelkkaa tuossa tai miksei voisi kannella jotain kevyttä säkkiä tai ottaa vaikka nyrkkeilyä tuohon säkkiä hakata vähän, mutta nyt tässä otin sitten kahvakuulla etuheilautusta. Eli nyt tällä kertaa vaan yhden 90 sekunnin setin ja se kyllä alkaa aika lailla kovasti hapottamaan takapuolta ja muutenkin takaketjua ja aika kovasti rupeaa puskuttamaan jo sitten loppua kohden, mikä on tarkoituskin tässä, että saataisiin kunnon semmoista työtä myös sinne verenkiertoelimistölle, semmoista kestävyyttä, kestovoimaa tehtyä ja hapeuttokykyä. Mähän kyllä näiden punttitreenien lisäksi pyrin käymään ja käynkin useamman kerran viikossa semmoisen niin kävelylenkkiä teen, mutta se ei taas sitten se on taas niin helppoa, että se ei kehitä sitä kykyä, että pystyisi semmoisen minuutin 2 tekemään niin kovalla teholla kuitenkin
kuitenkin töitä, mistä olisi hyötyä vaikka kun käy noita luonnonkiviä kantamassa maksimimatkaa tai jos vielä joskus innostuu tuommoisiin voimamieskisoihin osallistumaan. Tosiaan loppua kohden. Sitten ollaankin jo seuraavassa, eli tuossa niin kuin A-treenissä, joka on teen tämmöisiä niin kuin voimanostoliikkeitä enemmänkin, eli nyt on penkkiä ottanut aina siinä treenissä alkuun ja sitten vuoroviikoin kyykkyä ja maastavetoa. Eli vuoroviikko, minun viikko kestää siis sen 9 päivää, ellen ota ylimääräisiä lepopäiviä, koska jokaista treenipäivää seuraa kaksi lepopäivää. Joo, penkkihan on myös vähän semmoinen murheenkryyni. Silloinkin kun olkapäät oli kunnossa, niin mulla on aina ollut aika huono penkki suhteessa niin kuin pystypunnerukseenkin. Ja mutta nyt haaveissa olisi kyllä, että päästäisiin ainakin se 3 levyä joskus vielä punnertamaan. 130 on aiempi ennätys jostain jo vuosien takaa. Tässä nyt tuo 115 oli maksimi 1, mihin nousi ja se oli kyllä ihan minusta hyvin liikku paussilla rinnalta ja näin. Ja sen jälkeen sitten sarjaa päälle. Tässä ihan nätti 6 100 kilolla. Tässä on nyt pyrkinyt siihen, että kaikki toistot tehtäisiin paussilla rinnalta. Olen huomannut, että se ei oikeastaan semmoinen pomputtelu tai vauhilla tekeminen, niin sitten siirryn niihin ykkösmaksimeihin kovinkaan hyvin. Sitten tavan penkin jälkeen otin sitten vielä kapeata penkkiä, tuommoista niin kuin blokkiversiota, eli lyhennetyllä liikeradalla. Pääsee käsittelemään isompia kuormia vähän nyt vaihteeksi tuommoista niin ylikuormitusta ojentajille. Välillä teen tätä kapeata penkkiä sitten ihan rintaa asti ja oikein kunnon pitkällä paussilla, jolloin kyykkyä seuraavaksi. Siinäkin nousin nyt jonkunlaiseen 1 175 kiloon. Tuo on vähän pimeä kuva, niin ihan kohtuullisen syvyyteen pääsin. Kun mä saan tuon salin maalattua valkoiseksi seinät, niin varmaan paremmin sitten näkee, ei ole niin pimeitä nämä videot. Siinäkin 1 jälkeen sitten sarjaa. Mä teen nämä kyykyt nyt aika lailla semmoisella poupaarilla, missä on semmoinen kaareva vähän. Se on aika lähellä niin kuin kuitenkin normi suoraa kankokyykkyä, mutta se on pikkusen ystävällisempi nulle olkapäille. Tämä on kuitenkin aina vähän semmoiset rapeat, kun ne joka treenissä ottaa osumaan, että niitä ei oikein mitenkään pysty sieltä säästämään. Nämä ykköset, mitä otan aluksi, niin ei tietenkään ole tarkoitus olla mitään niin kuin aivan maksimaalisia, vaan että sinne jää sitä varaa jonkun verran, ettei vaan feilaisi niitä. Otevoimaliikkeitä on tässä treenissä muutenkin vuoroviikon, eli tässä treenissä otan niin kuin silver bullettia, eli sinne sen gripperin väliin puristetaan se palikka ja roikutetaan siitä painoa. Sitä en nyt tähän kuvannut, koska siinä ei mitään ihmeellistä tulosta sinällään ollut, mutta tämä horni niin nyt kulki hyvin, eli mähän monesti kisoissakin on jäänyt jopa tämä 60 nostamatta, ja tämä on ollut oikeastaan minun niin kuin heikkous näissä otevoimalajeissa. Mutta nyt tuntuu, että tämäkin menisi eteenpäin, eli tuo 60 rupesi pysymään ihan useita sekunteja mukavasti, että jospa tätäkin saataisiin ajettua. Tässä varmaan auttaa se, kun on niin kuin pyrkinyt noita ranteita, kyynärvarsia vahvistamaan, että se sitten auttaa tähän lajiin. Sitten tässä otan tuommoisella itse tehdyllä V-kahvalla, missä on tuommoiset pyörivät 60 milliä paksut nuo kahvaosat, niin tuommoista niinku kyynärvarren koukistussoutua alataljassa. Ja ensimmäistä kertaa kokeilin, olen ylätaljassa tehnyt, mutta nyt tässä alataljassa. Ja
Tämä olisi tarkoitus auttaa antaa kyynärvarsiin voimaa niin kuin atlaskiviä, miksei luonnonkivienkin nostelua ajatellen. Sitten vielä tuossa uudessa skottipenkissä nyt niin hauiskääntöä. Tässäkin on tarkoitus niin kuin supinaatio-ominaisuutta kyynärvarren vahvistaa, eli otan tuolta niin kuin toisesta päästä tuota kahvaa kiinni ja sillä tavalla hain siihen sitä vastusta vähän enemmän vielä sille niin kuin supinaatiolle. Mutta tämä on eka kerta, kun teen tätä liikettä, niin vähän hakemista, että mikä on sopiva paino sille. Ihan hyvä toi ATX:n skottipenkki. Mä vähän pelkäsin, että se on niin kapea, että pystyisikö tangolla tekemään, mutta kyllä mä luulen, että tuossa pystyisi ihan tuolla käppyrätangollakin vääntelemään sitten joskus, kun semmoista variaatiota haluaa hauiksille tehdä. Hauista on kuitenkin tärkeää näissä, niin kuin, jos vaikka kiviä nostelee, niin kyllä ne pitää olla kunnossa ja kyynärvarret kanssa. Sitten mennään jo tähän V-treeniin, joka on tämmöinen, se on periaatteessa podailutreeni, mutta siihen alkuun voi ottaa vähän tämmöistä niin kuin tekniikkaharjoittelua niin jossain liikkeessä. Nyt on sitten ajatellut, että tuosta penkkiä koettaisiin ajaa ylöspäin, niin se on kuitenkin vähän harva frekvenssi, jos kerran 9 päivässä tekee penkin, niin tossa ihan hyvä vähän saada lisää harjoitusta tekniikkaan sitten toisessakin treenissä. Ja voin ajatella tuollaista niin nopeusvoimaharjoitteluakin, että pyrin mahdollisimman räjähtävästi tekemään ne toistot. Ja tässä nyt oli sitten, se kyllä toimii ihan ilman tuommoista mukautuvaa vastustakin, mutta kuvin vuoksi vaihteeksi nyt noita ketjuja laitoja se ja mukaan kuullut kilisseet olleen tuolla salin hämärissä tuo ketju. Mutta se on silleen noin 4 kiloa painaa noin ketjut, että 8 kiloa tavallaan antaa lisää sitten tuolla yläosassa vastusta. Voisi ehkä olla pikkusen enemmänkin mukautuvaa vastusta. Tuntuu, että tuolla 95 kilolla niin tuo rinnalta lähtö on vähän semmoinen niin kuin tahmea, mutta sitten kun se menee tonne ojentajille, niin se niin kuin sitten kiihtyy hurjasti vielä tuo tanko. Joskus on ottanut niin kuin mavejakin vähän samalla periaatteella tässä treenissä. Ja. Sitten seuraavaksi viikinkipunnerusta ilman jalkapotkua silleen podausmeiningillä. Tässä nyt ehkä pikkusen liian aggressiivisesti lisäisin painoa, eli mulla olisi tarkoitus näissä pyöriä siellä 8-12 toistossa, mutta nyt kun lisäsin viime kerrasta niin 5 kiloa 85, niin putoskin 6 toistot, että ei niin vauhdilla mennytkään eteenpäin, mutta ei se ole niin vaarallista, kun nyt ei ihan treenaa yli itseään. Sitten rintatuettua soutua. Tämä on ollut tämä Strength Shopin soutulaite kyllä tosi hyvä, että pystyy niin kuin alaselkää säästämään ja kuitenkin treenaamaan sitten soutuja kovasti, että kulki ihan mukavasti nyt 80 kilolla. Muutenkin ehkä huomannut, että niinku on pikkusen aikoinaan tullut laiminlyöttyä yläselän treenaamista, että tunnustaa, että se auttaa tuonne noihin punnerusliikkeisiinkin, kun saisi sinne voimaa ja tietysti takaolkapäihin ja näin. Sitten tässä seläojennuksia. Tälleen pyrin pyöristämään selkää, vaan sen verran paksu ukko on, että ei se kovin pyöreäksi tunnu menevänkään, mutta tätä kans otan ja sitten aina vuoroviikon tulee tuonne takaketjulle sitä lantio-ojennusta taljassa, minkä edellisillä videoilla onkin nähnyt sen. Tämä on myös semmoinen, että kyllä alaselkää ja takaketju takapuolta pitää vahvistaa. Se on niin noissa isossa liikkeessä tärkeä lihasryhmä. Hauiksia sitten tuossa alataljassa. Tässä koitan niin kuin käyttää koko liikerataa, että käsi suoristuu tuolla alhaalla ja tuommoinen hallittu, että ei mitään nykäyksiä tai heilumisia, vaan ihan hauiksilla puristetaan sitä tankoa ylös. Ja tämä on aika
hyvä hauisliike. Se tuo talja, kun se antaa tasaisesti vastusta myös tuonne ylös asti, niin on minusta ihan hyvä liike. Sitten tässä nyt lopuksi tuolla HC Proon viparikoneella vipunostoja sivulle. Tuo oli vähän semmoinen extempore-hankinta, kun tilasin sen komporäkin HC Prolta, niin sitten otin matkaan tuon olkapääkoneen, mutta toi on aika hyvin kyllä saa tonne eristettyä niin kuin olkapäälle, sivuolkapäälle vielä. Ja tässä kanssa niin pyrkiä mahdollisimman tuommoista hyvällä tekniikalla ja pikkupitoa tuolla ylhäällä. Niin jospa siitä olisi apua noissa punnerusliikkeissä, kun olkapäät kasvaa. Siinäpä nyt tällä erää tämä video ja ei muuta kuin kuulemiin.